Oikein hyvää lauantai-iltapäivää jalkapalloilun ystävät ja tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen tihkusäteiselle Jyväskylän harjulle. Alkamassa on jalkapallon kakkosen eli kolmannen sarjatason C-lohkon niin kutsutun pohjoislohkon kamppailu, jossa kotijoukkue JJK Jyväskylä on saanut vieraakseen Jipon Joensuusta. JJK tutussa viininpunaisessa peliasussaan, Jippo siis koko mustissa. Nissinen tällä kertaa heikko syöttö häneltä, Tomi Tainio pääsee väliin. Nuutti Tykkyläinen, paluumuuttaja Kuopiosta. Riihimäki torjuu eteensä, siinä on Lehtonen, pääsee kääntämään. Ja lopulta pallo kotijoukkueen näkökulmasta turvallisesti maalivahti Aati Riihimäen sylissä. Nyt Lehtonen pyörähtää näyttävästi itsensä vapaaksi. Keskitys siirto laidalle ja sitten taustalta Jere Hiltunen, toinen lähestulkoon avopaikka hänelle. Nyt olisi vastaiskun paikka. Katsotaan, pystyykö JJK semmoisen rakentamaan. Koppilamäki saastamaan ja odottelee. Saa pallon. Haastaa. Pääseekö ampumaan? Pääsee ampumaan, mutta ampuu selvästi ohi etu yläkulmasta. Eeli Liukkonen antamassa lapapotkua. Kahden miehen muuri. Raskas kalusto ylhäällä. Harjun yleisö innostuu. Fagerström puskee niukasti ohi takaa alakulmasta. Kokkolamäki ja Liukkonen molemmat pallon takana. Näin lupa on annettu. Liukkonen. Ui, olipa vaarallisen oloinen. Olisi voinut jopa lipsahtaa suoraan maaliin. Kannatuslaulukin kaikuu pääkatsomon toisesta nurkasta. Tämä keskitys kiertää pitkälle, mutta ehkä niin oli tarkoituskin. Erinomaisesti annettu Joona Hiltuselta. Paine jatkuu ja pallo on maalissa. Jippo Joensuusta tekee maalin erikoistilanteen jälkitilanteesta ja siirtyy tässä ottelussa 1-0 johtoon. Ja täytyy sanoa, kun katselee päävalmentaja Jussi Leppälahden reaktiota, niin tarina siitä, että mitään selkeitä tulostavoitteita ei valmennusjohto ole asettanut, niin voipi olla, että sen voi jättää hiukan omaan arvonsa, koska sen verran rajut olivat Jussin tuuletukset. Koppelomäki. Hieno pyörähdys pöyliö. Laitaan Koppelomäelle. Siellä on Saastamoinen. Siellä on Liukkonen maalilla. Keskitys tulee, mutta loistava torjunta. Loistava torjunta. Jirko Sorsa torjuu. Pöyliö tehnyt tänäänkin todella laajalla säteellä töitä esikentän pohjalla. Vertti Lepo ehkä jäänyt aavistuksen pienempään rooliin, mutta täydet minuutit kaikesta päätellen hänelle tänään tulossa. Pöyliö. Liukkonen. Laidalle. Tuleeko keskitys? Tulee keskitys. Ja nyt on paikka. Liukkonen nostaa vielä. Saastamoinen pääsee puskemaan. Peli saa jatkua. Yksi mies pitelee päätään, mutta peli saa jatkua. Nissinen vasemmalla ampuu. Pysähtyy ensimmäiseen miehen. Pöyliö. Nyt on sellainen. Meno päällä. Pallo on maalissa. Pallo on maalissa. Loistava kruunu. Olli Pöyliön ottelulle. Ampuu kaukaa. Ja sinne. Takanurkkaan vastustamattomasti ja pelitasan. 1-1. Hyväksyn tämän vaihtoehdon, Nissinen. Puolustaja pelaa itsestä tilanteesta ulos. Ja näin tulee JJK, mutta viime hetkellä Jere Hiltunen väliin. Nyt on JJK:lla ollut kyllä tässä selkeästi isännän otteet, mutta niitä otteita ei enää tarvita. Nimittäin kakkosen pohjoislohkon kärkiottelu. JJK Jyväskylä, Jippo Joensuusta päättyy lopulta 1-1 tasapeliin.